keppiryhmä ja toista on pallonryhmä. Ja pallon otetaan tällaiset, laitetaan mailla pois. Pallon otetaan tällaiset reenit ekaan. Voi ottaa eka rytmireenin. Eli näin. Kelpas perässä. Hyvä. Haetaan sitä rytmiä. Hyvä. Sitten on semmonen reeni, niin kuin mä sanoin siitä, mä tuun tänne, koska mä oon nyt siitä hypystä. Niin otetaan se hyppy tässä. Eli hypätään ja sitten lähdetään jaloilla. Hyvä. Elikkä tällaiset. Tehkää tällaiset pareina. Ja sitten voi kokeilla vielä backswingia. Silleen, että toinen on siinä. Oot tossa takana. Ja backswingi ylös. Noin. Noin. Eli saa sen hyvän backswingin niin taakse. Se jää sinne hyvään asentoon. Eli palloryhmä tekee noita. Ei tulla näkee Happy Gilmore-tyyppisiä avauksia sitten ristiaskeleen. Ei. No, ja keppiryhmä tekee eka kyljet. Eli kyljet on hirveän tärkeää. Joko voi tehdä näin, jos on tosi jäykkä, niin voi tehdä ihan tästä. Näin. Ja jos on hyvin venyvä, niin voi laittaa painon toiselle ja tästä näin. Kyljet on ihan mielettömän tärkeät oikeasti golfissa, koska mäkin teen monesti silleen, että mä teen täältä näin. Tämän jälkeen mä otan backswingin, koska kylki joutuu käyttämään ihan älyttömästi siinä lyönnissä. Ja sitten keppiryhmä tekee, ottaa vasemmalla kädellä mailasta, laittaa oikein käden tähän päälle ja swingailee tonne läpi. Saa vähän sitä fiilistä siihen swingiin noin. Jaetaan, ottakaa, pallonryhmä ottaa parit ja on täällä ja keppiryhmä ottaa tonne. Mä katselen vähän, mä tuun vähän